Olen Anssi Koski, Piirten toimitusjohtaja. Olemme tänään täällä tamperelaisessa kansallismaisemassa Finlaysonin tehdasalueen sydämessä. Keskustelemme 3 väittämästä liittyen suomalaiseen työelämään, sen tulevaisuuteen ja työterveyshuoltoon osana sitä. Kanssani on täällä Pasi Muurinen, Pirkanmaan jätehuolto Oyn toimitusjohtaja. Miten Pasi itse näet tämän väittämän? No kyllä mä tunnistan sen ja me kohdataan sellaisia kuormitustekijöitä, joita välttämättä ei ole aiemmin kohdattu ja sitä kautta työelämä varmasti on vaativampaa kuin aiemmin. Kyllä, olen samaa mieltä ja henkisen puolen haasteiden lisääntyminen näkyy ehdottomasti myös meillä työterveyshuollossa ja tästä syystä palveluiden monipuolinen kehittäminen asiakkaiden tarpeiden ja kysynnän mukaan on todella tärkeä aihe. Kyllä, kuulostaa hyvältä ja meidänkin yhtiö, meillä on noin 100 työntekijää ja hyvin erilaisissa ympäristöissä. Ja myös se on sellainen näkökulma, joka pitää jatkossakin huomioida, että miten se tämän päivän työelämä haastaa meitä. Ollaan sitten kenttätöissä, konttorilla tai näin poispäin. Ja meilläkin tämä on ajankohtainen asia. Kiitos hyvästä keskustelusta. Eiköhän me lähdetä pohtimaan muita väittämiä. Näin tehdään. Työterveyshuoltokentällähän on monenlaisia erilaisia toimijoita. Suuria, pieniä, keskisuuria. Sen lisäksi on erityyppisiä omistuspohjia. Ja itse näen, että niillä kaikilla on tärkeä rooli tässä koko kentässä. Piirtehän on keskisuuri toimija. Meillä on noin 2000 organisaatioasiakasta ja noin 50 000 henkilöasiakasta. Miten itse näet, Pasi, tätä tilannetta? No mä oon samoilla mietteillä, kun se toimintakenttä on moninainen, niin silloin siinä eri toimijat kirittää toinen toistaan ja se koituu varmasti meidän asiakkaiden eduksi. Kyllä. Mä itse näen, että tällä monipuolisella kentällä, missä on monenlaisia toimijoita, niin tää on ehdottoman tärkeää ja suorastaan välttämätöntä, koska kaikilla on siihen annettavaa ja kaikki pystyy kehittämään näitä työterveyshuoltopalveluita hieman omalta kantiltaan ja sitä kautta tämä koko toimiala kehittyy ja sehän on kaikkien etu. Kyllä, samaa mieltä. Kyllä ja mekin on pitkään tehty yhteistyötä Piirten kanssa ja ollaan yhtiöinä samankokoisia suurin piirtein, niin siitä tulee luonnollisesti niin kuin nähdään, käsitellään asioita samalla tavalla ja johtoon myöten meillä on aktiivinen yhteydenpito ja se on tosi tärkeää. Ja mielellään näin toimitaan myös jatkossa. Eiköhän me lähdetä kohti seuraavaa väittämää. Näin tehdään. Ajattelen, että tulevaisuuden työterveyshuolto on entistäkin vaikuttavampaa ja se perustuu vahvasti dataan ja tutkimusnäyttöön. Ja ylipäätään ennaltaehkäisevien toimien merkitys, se tulee korostumaan. Kyllä, me nähdään täsmälleen samalla tavalla ja pystytään panostamaan siihen ennaltaehkäisevään työhön ja sitä kautta varmistetaan, että meidän henkilöstö voi hyvin. Kyllä, ja yrityksen ja työterveyshuollon välinen yhteistyö on todella ratkaisevan tärkeää. Ja me nähdään, että nimenomaan se vaikuttavuus syntyy tästä yhteistyöstä, mikä saavutetaan kaikkien eduksi. Kuulostaa tosi hyvältä ja tämän myötä niin me varmistetaan se, että me pystytään meidän yhtiössä sitten palvelemaan ne meidän omat asiakkaat mahdollisimman hyvin päivästä toiseen. Kiitos Pasi näistä sun kommenteista ja ajatuksista. Oli tosi kiva keskustella ja käydä näitä asioita lävitse. Eiköhän me tehdä sillä lailla, että me lähdetään tältä pohjalta yhdessä kehittämään suomalaista työelämää. Näin me tehdään. Näin tehdään. Kiitos. Kiitos.